Se olisi lauantai-päivä ja vettähän siellä nyt on satanut sitten koko viime yön ja koko aamun, että tuo nurmikko on nyt niin märkä, että mä en nyt valitettavasti pääse sitten sitä sinne siistimään, mutta mä oon nyt tässä jotakin touhaa ollut tämän aamun tässä kotona ja oon kyllä tehnyt tuota mun kauluriakin tuossa vähän aikaa ja katsellut jotain YouTube-videoita ja nämä kesäkukat, niin kyllä mä nyt luovun näistä jo. Niin, ja tässä toisessa on vielä ruusukki. Aika upea. Tämmönen. On tässä vielä kukkiakin. On ihania vaaleanpunaisia kukkia. Mutta antaa nyt olla. Onko sulla, höpsökoira, sun mielestä hyvä asento? Onko se sun mielestä hyvä asento? Onko? Se ei ole. Asempia. No eihän mulla ole lasiakaan nyt päässä. Mä sain tämän kaulurihomman nyt tässä justiin pääteltyä. Siis en pääteltyä, vaan siis lopetettua. Onko se oikea sana? Ja pitää vielä nämä langanpäät päätellä. Ja sitten mun pitää nyt googlettaa, että mitä tälle nyt pitää tehdä. Että pitääkö tämä nyt kastella vai pestä vai... Että mä googletan nyt sen seuraavaksi. Sitten mä saan tämän tehtyä loppuun. Pitääkö? Neule valmis. Pitääkö kastella? Kyllä. Valmis neule kannattaa kastella. Lanka rentoutuu ja neulepinta tasoittuu. Täällä on sitten ohjeet. Kastele. Täytä astia haalealla vedellä. Voit lisätä pienen märän villa- tai käsinpesuainetta. Upota neule veteen, anna liota vähintään 20-30 minuuttia. Nosta neule vedestä. Puristele ylimääräinen vesi pois, älä väännä. Huuhtele. Levitä puhtaalle frotee-pyyhkeelle tai muulle alustalle. Näin me teemme. Selvä homma. Ne toiset, mitä mä oon ennemmin tehnyt, niin niitähän mä en oo kastellut, että mä oon tästä vaan heti saman tien ommellut nämä nurkat ja ottanut käyttöön. Mutta jos mä nyt kokeilisin tätä tehdä sitten niin kuin kuuluu. Se on siellä lios ja saa olla nyt sen puoli tuntia. Mitään ainetta mulla sinne nyt ei ollut laittaa, mutta ei vissiin ollut nyt niin välttämätöntäkään. Että täällä on nyt pelkkää vettä. No niin, nyt tää olisi ollut se. On tää varmaan tunnin ollut. Puristellahan vesi pois. Ja mulla ei ole pyyhettäkään tässä. Nuo, taas pyyhettä. No, ei tästä tule enempää vettä. Apua, kuinka isoa tästä oikein tuli? Eihän tää piisaa mihinkään tää pyyheliina. Te ihmettä. Kuinka isoa tästä oikein tuli? Ei tää pyyhe piisaa mihinkään. No, tämä näin päin. Venäjää. No nyt piisaa. Tähänkö tämä nyt sitten vaan näin? Asettele muotoon. Tää on kauan venynyt. Elämän kevät. Kuinka tästä näin suuri tuli? Mä en vieläkään voi käsittää. Jos se kutistuu. Sitten kun se kuivaa, en tiedä. No kyllä on nyt, mitä tämä nyt pitikään tehdä. En enää edes muista. Jotakin. Tuolla on mä meinaan tällä ommella, tällä langalla.
lopulla sen. No. Kai se siinä sitten on kaikenlaista. Ei olisi pitänyt kastella. Kyllä mä haluan nähdä, minkälainen tästä tulee, kun tämä kuivuu. Pitäisi oikein mittanauha, että tietäisi, kutistuuko tämä. Mäpä saan mittanauhan vielä tuolta kaapista. No niin, nyt on mitta. Katsotaan paljon tää on. 30 senttiä suurin piirtein. Kuinka paljon se on toisinpäin? Toisinpäin tää on 51. Niin pitää mitata sitten, kun tää on kuiva, että onko tää kuinka kutistuu. Joku lintu naputtaa. Aina sama juttu. Ei näe mitään. Käyn parvekkeelta katsomassa. Me pois sieltä nyt! No lähti. Mikäköhän homma tuo on, että nuo linnut aina syksyllä alkaa naputtaa noita seiniä? Mä oon sitä miettinyt. Pitääköhän sekin googlettaa. Selviäisköhän se sieltä? No, mutta kuitenkin mä olin tuossa laittautumassa tähän päivään ja tosi sunnuntai-päivä ja oikeesti on jo päivä. Kello on jo 12.30. Eiku hetkinen, 11.30. Kato, sain tunnin lisää aikaa tähän päivään. Se on hieno asia se. Mä en ole vielä vaihtanut tuota TV-tason kelloa oikeaan aikaan. Mutta kun mä tästä saan puettua, niin katsotaan mitä tekis. Eilen illalla jo sitten aloittelin uutta kutomishommaakin. Ihan summan mutikassa, en tiedä onnistuuko. Omasta päästä keksiin, että mä teen samanlaisen kaulurin kuin tuo, mikä on nyt puolivalmiina tuolla, mutta mä teen sen vaan tuollaisella toisenlaisella niin kuin neuloksella. Kun en minä tiedä näitä termiä. Mikähän se nyt mahtaa olla? No kumminkin eri niin kuin kuosi. Joo, kuosi. Elikkä tää, mistä aloittelin. Ja sitten siitä semmoisen pötkylän ja sitten mä käännän sen samalla lailla. Sitä voi tulla aika paksu, mutta se on niinku se ideakin. Mutta nyt mä näytän sitä mun eilistä hommaa, mikä mä jätin sen sinne kuivamahan, kun se oli niin venahtanut. Niin, no enhän mä nyt malttanut sitten illalla odottaa, että se kuivuus. Enhän mä nyt jouda tuollaista asiaa niinku odottaa, että joku asia kuivaas. Niin mähän menin sitten laittamaan sen kuulkaa kuivausrumpuun. Sen pyyheliinan kanssa. Laitoin sen sinne. Se puoli tuntia siellä pyörii ja sitten mä otin sen pois, niin ei kukaan ollut kuiva vieläkään. Sitten mä toin sen tähän yläkertaan. Se on yön ollut tuossa pyyheliinan päällä keittiön pöydällä, niin mäpäs näytän nyt. Ja kattokaa, otetaan mittanauha. Joo, kattokaa. Leveydestä on lähtenyt sentti, mutta tämä pituus, kattokaa nyt kun mä saan, noin. Se on nyt tuolta ja tähän niin kukaan 39 senttiä. Onko se nyt sitten 12 senttiä? Se nyt sitten, miten se olikaan? 51 se oli. Ja nyt se on 39. Että kutistuu. Eikä tämä neulos nyt se kummee oo, pesi tätä tai ei. Aivan turhaa. No joo, no kumminkin mä käännän tämän sitten niin kuin sillain, niin kuin, kuinka mä nyt käännänkään tämän. Niin kuin näin ja näin.
Näin, joo. Sitten tästä ommellahan kiinni. Sitten käännetään kaksin kerran, niin sitten siitä tulee kaula. Sellainen kauluri. Mä illalla sen varmaan kerkien. Kattokaa, kun nyt mä en kerkiä, kun nyt mä lähdenkin. Kuulkaa liasuun taas. Hyppöille. On sekin. Laitoinkin tämän musta villakaulurin, kun mun tuli niin kauhean tätinen olo, kun mulla oli se Marimekko ohkaane huivi. Joo, se naputtaa ja naps. Miksi? Menis nyt kotiansa napisemahan. No nytkö loppuu? Ja siitäkin vielä, kun mä oon nyt menossa tuonne Seinäjoelle ja mä satuin nähdä yhden mainoksen, Jyskin mainoksen. Siellä oli yksi semmonen ihana pikkupöytä. Mä en siis sitä tarvitse niinku yhtään mihinkään, enkä mä tiedä mihinkä mä edes sen laittaisin. Mutta kun se on niin söpö, ihana, niin, ja se on aika edullinenkin mun mielestä. Mä en nyt ole vielä livenä sitä nähnyt, että mä en tiedä minkälainen se on, mutta ainakin kuvasta näytti. Ja yksi asia, mistä mä kans tykkään, on sitten aarikka. Lähinnä niinku kaikki, missä on niinku puisia palloja, niin ne aarikan tuotteet, mihin on niinku sitä, niin niistä mä tykkään tosi paljon. Niin tämä Jyskin pöytä, niin tämä on vähän niin kuin kopioi sitä aarikan niitä puisia, niitä pallohommien ulkonäköä, niin mä käyn nyt katsomassa. Sitten mun pitää jotain muutakin käydä ihan kotihommia sitten hakemassa, kuten vessan, pöntön, pesuharjaa ja senkin voisi aivan hyvin Ylistarosta ostaa, mutta kun siellä nyt ei saatu olla sellaista mustaa, minkä mä haluaisin. Ideaparkissa tehty pikalenkki. En käynyt oikeastaan kuin sen hajuveden ostamassa. Taikka en osannut päättää, niin ostin sellaisen jonkun monipakkauksen mun yhdeltä lempimerkiltä. Mä voin kotona näyttää ja sitten vähän pyörin siinä muutakin, mutta nyt mä ajan tonne Puuiloon. Siellä pitäisi ainakin netin mukaan olla niitä vessaharjoja. Tässä semmonen vessaharja, mitä mä oon ajatellut. Ei se nyt kummonen oo, mutta semmonen kuin pitää. Eli mustat harjat. Käyn varmaan sitten syömässä vielä, kun yksin on matkas, niin... Joo, täällä näitä on. Tämmöset nyt molempiin vessoihin. Pitää olla tää. Ja ei oo hinnalla pilattu mun mielestä. Nyt mä tulin tähän Prisman pihaan vielä ja nyt mä käyn vielä syömässä tuolla. Mulla on tällä hetkellä semmonen yksi lempiruoka, mitä mä aina kun mä käyn täällä, niin no aina. No en mä nyt todellakaan aina, mutta tuolla Hesellä on yksi semmonen ihana kasvishampurilainen, niin se on niin hyvä, että mä käyn nyt syömässä semmosen. Nyt yllätin ittenikin, en käynyt yhdelläkään kirpputorilla. Sain hoidettua ne asiat, mitä piti ja nyt tänttäränttää kotiin. Taidan kyllä käydä hakemassa vielä S-Marketista pullat. Niin mä saan juoda pullakahvit koton. Kello on 4:20. Että johan tässä nyt sais kupin juodakin.
No niin, nyt on kahvia ja mä kerkesin jo tästä yhden palan ottaakin tästä porkkanakakusta. Mä näytän nyt se hajuveden, minkä mä ostin, taikka tän hajuvesisetin. Mulla on siis näitä Lancomen hajuvesiä ollut aika monta erilaista. Mä ostan aina jonkun erin. Ihan vaihtelun vuoksi. Mulla ei ole mitään semmoista yhteen tiettyä, mistä mä tykkään, mutta nämä Lancomen hajuvedet on niinku kaikki aika niinku uskaltaa ostaa. Nää ei ole mikään ei niinku ällöttävä. Niin tää oli tämmönen setti. Näistä en oo mitään kokeillut. Ja toivottavasti näistä nyt joku olisi oikein ihana. Mä nyt juon tämän kahvia ja sitten mä rupean laittamaan tuota kauluria niinku käyttökuntoon. Kattokaas tätä. On kukaan valmis? Olisitteko ollenkaan tätä nyt uskonut? Tästä tuli justiin sellainen kuin piti. Elikkä se käännettiin nyt sitten niinku, kuinka mä nyt näytän. Tällä lailla ommeltiin tämä näin. Ja sitten se vaan käännetään tästä niin kuin näin. Niin sitten se on valmis. Laitetaan näin. Ja tässä on nimenomaan kiva se, että tää on niinku tässä edessä ja että täällä takana ei oikeastaan saa ole mitään. Että kun pitää takkiakin, niin se takki tulee ihan niinku tänne niskahan asti. Että täällä ei tarvitse mitään olla, että se on kaikki tässä edessä. Tää on hyvä. Menis nyt kotiansa napisemahan.